Butusov kiekko viivaan. Meshnikovin syötön katkaisee Tommi Huhtala. Huhtala jättää siihen Kosun. Kosun Larsen on mukana ja Larsen iskee kiekko maaliin. Jokerit siirtyy ensimmäisellä minuutilla 1-0 johtoon. Todella hieno hyökkäys ja tanskalaispuolustaja Filip Larsen lyö ranteet lukkoon ja iskee Jokerit 1-0 johtoon. Todella upea suora hyökkäys. Ja tuttuun tyyliin Gonna Fly Now lähtee soimaan Trio Arenalla. Sitten sieltä pääsee hyvä paikkoon. Hassuttelee puolestaan Sipir hyökkäjistä. Liigassa HPK:n paidassa. Matti Keinonen palkinto muun muassa tuli vyölle HPK:sta. Sannikov. Mukana on myös Dimitri Moni ja Sannikov tulee laukaus lähtee. Elenius ottaa loistavan torjunnan tähän kohtaan. Iloinen asia on, että Eetu Pöysti on pelikunnossa. Kesällä sattui ja tapahtui Taimaan reissulla. Juha-Matti Aaltonen. Aaltonen Korpikari. Korpikari tuli taa kiekon maaliin. Ja oliko siinä sitten ohjuri vai ei? Mutta joka tapauksessa Jokerit siirtyy ottelussa 2-0 johtoon. Oskari Korpikari tinttaa viivalta ja sinne se painuu. Verkon perukoille ja Jokerit 2-0 johtoon ylivoimalla. Virtanen on erinomainen aloittaja, kaapi jälleen yhden aloituksen. Nyt jos saataisiin vaan Pakaslahtikin tähän lähetykseen mukaan, niin voitaisiin puhua hieman aloitusten merkityksestä. Ja sieltä lähtee sitten Virtasen laukaus ja se yllättää Vespalovin ja Jokerit siirtyy ottelussa 3-0 johtoon. Sinne se painuu ja Petteri Virtanen nakuttaa Jokerit 3-0 johtoon tässä kamppailussa. Jormakka hakee kiekon viivaan Larsen. Haakman Larsen tulittaa. Ohi menee. Jormakka kokeilee ja pistää kiekon häkkiin ja iskee Jokerin debyytissään maalin. Ja Jokerit siirtyy 4-0 johtoon maalin tekijänä. Viime kevään pudotuspelien pistepörssi kolmonen liigasta Pekka Jormakka. Mäki ei saa purettua. Mäki on alivoimien erikoismies. Savjarov jättää viivaan. Menshnikov laukoo ja tolpassa kilahtaa jo. Ja sitten kiekko on lopulta maalissa. Ja Sipir kaventaa tämän kamppailun 4-1. Jesper Jensen lähtee liikkeelle. Laukas lähtee, se painuu flekseihin. Sitten Haakman hyvin eti. Virtakiekolla Haakman pelasi Aaltoselle paikan ja Aaltonen tällä. Jokerit 5-1 johtoon. Upea maali. Niklas Haakman tarjoilee ja Juha-Matti Aaltonen paukuttaa tämän illan toisen tehopisteensä. Ja Jokerit 5-1 johtoon. Matti Suulimbe. Viime kaudella Ruotsin liigan pistepörssin 7. CHL:ssä puolestaan pistepörssin 1 ja koko sarjan paras pelaaja Ulimp Larsen. Kosun Larsen. Larsen tällä. Siihen tulee irtokiekko Kosunille. Kosun painaa kiekon ylähyllylle. Jokerit siirtyy ottelussa jo 6-1 johtoon. Ja maalintekijänä Brandon Kosun, Jokereiden uusi kanadalaisyökkäjä, nakuttaa tämän päivän toiset tehopisteensä.